Moikka ja tervetuloa taas tälle mun Tasku Amazonin kanavalle. Ja tällä kertaa mä tulin tänne parvekkeelle nyt sitten juttelemaan, koska täällä on aika kiva keli. Ulkona on semmoinen vajaa 10 astetta lämmintä ja tänne rupeaa aurinko paistaa tänne meidän parvekkeelle. Niin täällä on nyt hyvä sitten jutella teille. Tänään on tiistai mun laskujen mukaan ja mä oon nyt vähän ulapalla näistä päivistä, koska mä oon lomalla. Et mulla on nyt tätä pääsiäisviikkoa on tässä lomaa ja mä en oo siis suunnitellut tekemisiä millään tapaa. Et ainoat asiat mitä mä aion tehdä on, että mä teen uudet kynnet jossain vaiheessa, en oo tarkemmin suunnitellut sitäkään. Sitten mä käyn juoksemassa muutaman kerran tällä viikolla, että mä aloitin tommosen Garminin juoksuohjelman, että katsotaan minkälainen setti on toi kympin ohjelma siinä, että mä aloitin sen viime viikolla ja nyt tällä viikolla jatketaan. Sitten mulle tippuilee tilauksia. Mä tilasin Amazonista vähän kamaa, eli sieltä on tulossa kaikenlaista hiushärpäkettä ja lamppua ja sitten mulle tuli ripsiä. Mulla oli ne magneettiripset, mutta niissä oli semmoisia magneettipaloja. Niin mä ajattelin kokeilla nyt näitä uuden sukupolven ripsiä, missä on semmoinen siis niin kuin, miksikä sitä nyt sanotaan, siis magneettinen rajaustussi, johon se ripsinauha kiinnittyy magneettisesti. Mä tilasin semmoset. Ja tällä videolla me tsekataan, minkälaiset ripset on. Katsotaan, mitä täältä löytyy. Et mä tuun itse asiassa tänne lattialle hämmästelen tätä luotikkoa. Nyt tää on jo kissan karvois. Mutta täällä on siis niitä ripsinauhoja ja sitten täällä pitäisi olla 2 kappaletta noita eyelinereita. Katsotaan, mitä täältä luotasta löytyy. Ja tää maksoi jonkun 17 rahaa Amazonilta tilasin. Mä en ole koskaan sieltä mitään tämmösiä tilannut, mutta nytpähän tulee sitten tääkin testattua. Katsotaan, saanko mä tätä auki ilman työkaluja. Niin siis rakennekynäthän eivät ole työkaluja. Täällä on Exposure Day, eli siis toisin sanottuna täältä löytyy myöskin päivä, jonka jälkeen tää nähtävästi on kökköä toi. Todennäköisesti se rajaushamma homma. Mitäs täältä avataan? Näin. Mä jänskättäen hirveästi. Täällä on 10 paria ripsiä. Mä saadaan kiinni ja täältäpä löytyy nää räpsyt. Sieltä mun pinselit jo lentää. Täällä on vähän tällaisia wispy-versioita ja sitten tällaisia ihan jäätäviä. Ja täällä on vähän tämmösiä pienempiä, neutraalimpia karvoja. Et kyllähän meidän pitää päästä näitä sitten kokeilemaan jo tänään. Ja siinä on tosiaan 2 kappaletta sitten noita linereita. Et nyt just mä en valitettavasti pääse niitä testaamaan, koska mä aion lähteä tässä vielä lenkille tänä päivänä, niin katsotaan sitten sen jälkeen, että miten nämä karvat nyt sujuu. Näytetään vähän tarkemmin. 10 paria karvoja. Ja sitten tässä on tosiaan nämä nipperit sitten, millä tän saa toivon mukaan asennettua järkevästi päähänsä nämä karvat. Ja miten näitä sitten ajetaan nyt tässä. Täällä on vielä jotain jännää. Please leave us rating if you like it. How to get the same free product or 10% gift card. Näitä ajetaan nyt sit silleen vissiin, että sekoitetaan toi lineri. Tehdään rajaus, otetaan karvoista kiinni ja ängetään ne päähänsä. Elikkä näin yksinkertaista pitäisi olla näitä ajaminen, mutta katsotaan, miten nämä nyt sitten mahtaa toimia. Et nämä tuntuu tosi hyvälaatuisilta, että nämä ei ole semmoista muovisen oloset niin kuin jotkut on. Et hyvin mielenkiinnolla odotan, mitä näistä nyt sitten seuraa. Pitää olla naisella hömpötyksiä. Ja kun mä kuitenkin tykkäsin niistä magneettiripsistä, mä en tiedä, ootteko te nähnyt sitä videoa vielä tai onko mä ehtinyt tähän mennessä, tai siis ennen kuin mä julkaisen tämän videon, niin onko mä ehtinyt laittaa sitä ulos. Mutta anyhow, niin siinä oli kumminkin semmoista, missä ne palamagneetit, niin mä en niistä niin kauheasti tykännyt, mutta mielenkiinnolla nyt sitten odotan, että minkälaiset nää on. Ihan käyn siellä lenkillä ensin ja sitten päästään testaan. Mutta tosiaan, niin tossa oli tommonen lanketti, millä saa nyt sitten nähtävästi toiset tommoset, ja totta kai mä käyn ne
nyt sitten sieltä lunastamassa. Totta kai kaikki mitä ilmaiseksi saa. Olettaa, että ne saa ilmaiseksi, että siihen ei tule mitään postikuja tai muuta. Muuta tämmöistä hauskaa nyt sitten. Mikähän piiru tossa? Ahaa, se on valo. Mut mä käyn hei lunastaa noja. Katsotaan tuleeko siellä uusia karvoja mulle vai ei. Se mikä tässä juoksemissa on nyt tällä hetkellä vähän ärsyttävää, kun mä oon tavallista paksummassa kunnossa, niin kaikki nämä mun vetimet on tällaisia suhteellisen pinkeitä, niin nyt kun mä oon lähdössä sinne lenkille vihdoin viimein, niin mulla on olo niinku kinkkurullalla. Että mä nyt toivon, että tää kinkkurulla-efekti tästä pikkusen niinku vähenee tässä kevään aikana, että sais oikeesti sen pari kiloa pois. Ei oo helppoa tää immeisen oleminen ja eläminen. Et silloin kun oli 10 kiloa kevyempi, niin tää oli huomattavasti hehkeämpi tää olo kuin tällä hetkellä. Et ei ollut ihan tällaista kinkkurulla-fiilistä. Mutta anyhow, tää kinkkurulla lähtee nyt ampuu sinne lenkille, niin sit me päästään hämmästelemään niitä ripsiä ja sit mulla on toinenkin kiva lelu. Elikkä mä sain tommosen Philipsin valopylpyrän palleron, minkä minä ostin. Mä saan pistää vähän tunnelman valoja esimerkiksi noihin blokkauksiin. Et jos mä teen jotain kivoja juttuja, niin mä saan jotain sävyjä sun muuta sinne. Niin semmonen unboxing-video tulee tässä jossain vaiheessa. Mä varmaan tänään kuvaan sen ja vähän ihmetellään sitä. Mutta varsinainen unboxausvideo tulee sitten vielä erikseen siitä, koska siinä on appista sun muuta jännää, mitä siihen sitten ängätään. Mutta nyt mä lakkaan selostamasta ja nyt mä lähden sinne lenkille. Noniin, kinkkurulla on sonnustautunut vetimiinsä menokkaisiinsa. Katsotaan, tuleeko tästä nyt mitään. Meneekö tää ihan arselleen koko juoksu, mutta we'll see. Pakko se on jotain yrittää. Ettei tuu entistäkin rullemmaksi. Huhhuh. Se olisi sitä. Onko sullekin tehty? 4,83 kilsaa tuli tempastua. Elikkä se meni tasan sen mukaan, mitä siinä ohjelmassa oli. Toi nyt ei harvinaista, että näin nätisti pystyy lenkkinsä ikään kuin ajoittaa. Tai siis sen matkan. Täsmäämään, voi sanoa näin. Mutta nyt tää hajuherne lähtee sitten vesulla. No niin, nyt mä sit ruvetaan leikkiin näitä ripsikarvojen kanssa. Ja tässä sanotaan näin, että laita enemmän kuin yksi kerros tätä eyelineria ja sitten varmista, että sitä tukea on riittävästi niillä karvoilla. Sitten pitää odotella 1-2 minuuttia ennen kuin aletaan asentaa niitä karvoja paikalleen. Tässä on silmäosasta. Eli täällä on niin lyhyemmästä pidempään nämä karvat ja sitten täällä on tämmöinen baby doll-osasto. Eli tässä on molemmat päädyt on lyhyemmät ja keskelle tulee pisimmät. Täällä on kahta tyyppiä näköjään näitä. Mutta me kerätään näitä leikkimään vielä, että mitkä karvat me ängetään sitten naamansa. Mutta kerätään sitä vielä hämmästellä. Mut nyt ekana me otetaan tämä pikku eyelineri. Tätä käskettiin hörskytellä. Täällä on nähtävästi joku kuula. Niin kuulus oleva. Shake well before use. Eli me otetaan ja heilutellaan tätä ja siis me kokeillaan osua tällä silmäänsä. Tai siis mieluummin ei silmään. Mä en halua sitä magneettista skeidaa tuonne mun silmään. Siinä on tämmönen töpsötys. En tiedä mitä hyvä tää mahtaa olla, mutta me kokeillaan. Here it goes on nothing. Kauheasti ei varmaan kannata ripsiä tätä enkä. Tää on nyt vaan tämmönen harjoituskierros ylipäätään näiden kanssa. Tällä ei kyllä oikein nättiin jälkeen saa aikaiseksi, mutta no, katsotaan riittääks tää. Jos ei riitä, niin sit pannaan lisää. Mutta tää nyt onkin vähän tämmönen testikierros, että we'll see, kuinka näiden karvojen kanssa nyt käy. Ja tosiaan 1-2 minuuttia odotellaan. Että toi nyt varsinaisesti ei niinku vakuuttanut tää pensselin tapanen, mikä tässä oli, mutta
katsotaan, mitenkä he nyt sitten tulevat ulos. Tai jos mun sit laittaa jotain normi eyelineria, millä mä saan sit vähän niinku piiloon noita. Ja nyt mulla onkin hirveä ongelma, mitkä mä nyt haluun. Ja täällä on nyt kans tämmöset pinsetit. Tää ottaa mulle tosi tiukasti kiinni. Huikeet. Laittaa vähän lähemmäs. Ei oo hyvä. Pientä harjoittelua on näidenkin kannattaa. Kyllä nämä paremmin toimii kuin ne toiset. Olisiko näin helpompi laittaa ihan suoraan? Mäpä kokeilen. Noin nyt varsin. Nämähän on kivat lelut. Tää näyttää miehelle. No niin, nyt mä sit roikotan näitä karvoja täällä päässä ja katsotaan kuinka hyvin nää pysyy. Et kyllä tää niinku yhdelläkin kierroksella tuntuu suht hyvin ottavan kiinni. Mutta tää ilta nyt näyttää, että kuinka nää tosiaan täällä sitten pysyvät. Ja mä en yhtään tiedä, että saaks näitä tällaisia niinku näitä eyelinereita, saaks näitä niinku jostain irtotavaraa tai jotain muuta, että jos ne sattuu kuivuun tai menee muuten paskaksi, niin saako heitä sitten jostain, mutta täytyy selvittää. Mut tosiaan niin ihan toimiva setti tuntuu olevan. Mutta ihan kivalta nää näyttää. Ai että, nyt kuulkaa. Loistavat kalvat tässä. Mutta oikein paljon kiitoksia sulle, kun sä kattelit tämän mun magneettiripsivideon. Ja niin kyllä mä voin omasta puolestani ainakin tällä tietoa tällaisia suositella, että ihan tuntuu olevan kätevät. Mutta katsotaan nyt tosiaan, että miten hyvin nää sitten täällä pysyy. Et mä nyt laitoin vaan yhden kerroksen sitä lineria, et en tiedä, olisiko sitä pitänyt olla sit enemmän vai ei. Mut tosiaan, niin we'll see. Ja mitä sitten jatkojalostukseen näiden kanssa tulee? How to remove and clean. Eli sitten nämä täytyy putsata nämä ripsinauhat. Eli sieltä otetaan se magneettinen töhnä pois, mitä siellä mahdollisesti sitten on jäänyt. Ja siihen käytetään ihan meikin poistoainetta ja cotton swab or pad, eli siis tämmöistä puuvilla tötsykkää ja sitten niin pyyhitään pois. Ja sen jälkeen ne huuhdotaan vedellä ja kuivataan. Mutta tosiaan, oli makeata kun kattelit mun videoja ja toivon mukaan kattelet vielä lisääkin meikäläisen videoita. Ja ei tässä varmaan muuta kuin, että me näemme sitten seuraavalla videolla. Moi no! Ja laita hei ihmees kommenttiboksiin viestiä, mitä sä olit tämmöstä testivideosta mieltä. Et mielelläni kuulen, että kantsiks mun tehdä tämmösiä lisää. Yes. Mutta nyt, moi moi!